More is more! Ei tule pelkästään näkseen. Onko nyt tulee oikeastaan joku palkittelu? No otetaan Kato juoksee tuolta. Joo, ne juoksee. Naps. Onks tässä niinku elävä hupia? Joku hupia. Hupia. Oi 2 kohdalla. Naksut loppu. Lisää vaan. More is more! More is more! Heitetään kotako pussia ja sanotaan more. Ei nyt koko pussia. Okei. Ei mutta hauska, kun noi linnut tulee syömään meidän naksuja. Ota toi mieskin tulee. Katso siellä napattiin. Ei vittu tää. Hei tulkaa syöttää vaan. Mä tiedän, että teillä ei oo nälkää, eiks vaan? No oihan sulle nälkää. Huomaamaton viipiä. Mikä vittu huomaamaton viipiä? Tää videon nimeksi tulee More is fucking more! ei oo vittu kukaan nähnyt vielä. Kato paljon naksuja täällä. Hei poika. Otetaas vaan näitä. More is more vai? Se on nyt enemmän hyvää. 3 menee vielä helposti. Aika iso kato. Vittu 3. 3 taas. Eli kun leikkii tuossa leikkiä, että hei 1, 2, 3, sinä syö mun naksuja. Vittu mä sain ton laulun. Onko se veti muun valkin tossa? Nyt on paljon. Vetää vaan niin hienosti. Soittaa niinku kuin siellä. Vittu, katso tuo vittu kuningas. Joo. Jumalauta, tota pitää ruokkia saatana, että saadaan. More is more! Ei itse hilpituksesta. Ei syö niitä lintuja, bro. Ei kun. More is more!